verbit. Päästä. Tässä videossa kerrotaan verbin päästä, päämerkityksiä ja rektioita. Huomaa, että tässä videossa emme kerro ihan kaikkia yksityiskohtia. Verbiä päästä käytetään, kun täytyy ilmaista, että on tai oli mahdollista tehdä jotakin, koska on tarpeeksi aikaa ja muutenkin on sopivat olosuhteet. Katsotaan merkitystä tarkemmin. Esimerkiksi, kun koulu loppui, Pekka ja Liisa pääsivät ylioppilaiksi. Poliisi vihdoinkin pääsi rikollisen jäljille. Minä pääsin yliopistoon opiskelemaan suomea. Näissä esimerkeissä verbi päästä tarkoittaa, että jokin haluttu päämäärä, tulos tai tavoite saavutetaan. Sitä on mahdollista tehdä. Huomaa rektio. Päästä mihin? Johonkin paikkaan, tekemään jotakin tai keneksi. Seuraavissa esimerkeissä on hieman erilainen merkitys. Matti pääsi eroon tupakasta viime vuonna. Minä pääsin kokeesta läpi ja sain todistuksen. Rikollinen pääsi pakoon. Näissä esimerkeissä verbi päästä ilmaisee vapautumista, jonkun olotilan päättymistä, ikään kuin oli mahdollista vapautua, selviytyä. Huomaa rektio. Päästä mistä tai mihin. Seuraavaksi katsotaan taas erilaisia esimerkkejä. Pääsetkö huomenna tulemaan? En valitettavasti pääse huomenna. Käykö ylihuomenna? Millä bussilla pääsee keskustaan? Tässä verbi päästä tarkoittaa samaa kuin kyetä, pystyä tekemään jotakin. Voida tehdä jotakin, kun on mahdollisuus. Puhekielessä usein kysytään, pääsetkö tulemaan? Se tarkoittaa samaa kuin, onko sinulla mahdollisuus tulla? Voitko tulla? Kun sanotaan, en pääse, tarkoitetaan, että ei ole mahdollisuutta, ei voi tulla tai tehdä jotakin. Esimerkiksi, en pääse luennolle, koska täytyy mennä lääkäriin. Katso vielä kerran rektiota, eli missä muodossa sanat ovat verbin päästä jälkeen. Minä pääsin käymään Norjassa. Huomenna me pääsemme katsomaan uutta elokuvaa. Oona pääsi yliopistoon. Diktaattori pääsi valtaan. Väärä vanki pääsi vapaaksi vankilasta. Laura pääsi eroon veloistaan. Lopuksi mielenkiintoinen fakta. Sana pääsiäinen on tullut verbistä päästä. Pääsiäisenä paasto päättyy, eli voimme sanoa, että pääsemme eroon paastoamisesta. Sana on ollut käytössä Suomen kirjakielessä aina 1500-luvulta lähtien. Kirjoita kommenttikenttään, mistä sanasta haluaisit tietää lisää. Opiskelun iloa! Thank you.
Thank you.